pari, että tota, nää lattiksen ollaan 26 lähtee vanimarssi kohti stadionille. Tulkaa ihmiset, vaikka vettä tuleekin. Aina jo Porissa ei koskaan saa vettä, vaan täällä vaiheessa aina aurinko. Myös pilven takaa myös. Tervetuloa Jatsi HJS. 16-vuotias on juniori, epätoi tänään maalissa, koska viime ottelussa Rasmus Meura vaarantaa vammojaan vielä tämän ottelun ainakin. Näytyy aika pahalta viime ottelussa. Toista toipuu nopeasti alta pois. Tärkein meille. Yksi meidän tärkeimmistä palasista. Näin kovin jo tunnen, niin stadionilta tulee videota viimeistä, jolloin marssissa tuu. Moro!